Eli koneena meillä on tässä Multivan Forte 300, mutta ei perinteinen Forte FX, vaan E-Forte, jossa on sähkömoottorisyöttö. Ja nyt tehdään lannoitteen kiertokoe. Ja mä oon nyt valinnut tuolta ohjaimista jo sen, että lannoitteen puolelle tehdään kiertokoe ja sen jälkeen riittävä aika annetaan koneen pyörittää syöttötelaa ja tuohon nappiin syntyy valkoinen valo siinä vaiheessa, kun kone on pyörittänyt telastoa riittävästi. Ja meillä on täällä jo aika iso määrä lannoitetta, joka saadaan sitten helposti mitattua. Vähän reilu 7 kiloa. 7055 grammaa ja nyt se luku syötetään vaan tonne koneeseen ja sitten meillä on kiertokoe valmis.